No terve! Mä Vähäsörin Jussi ja Reinikaisen maatalouskaupassa myyntimiehenä tässä ollut. Ja tuossa miettinyt vähän, että mitä on semmoisia tärkeitä asioita, mitkä pitkällä tähtäimellä ja vähän lyhyemmälläkin jo parantaa juttua. Ja tuo Linnan Jukka, tervetuloa tänne, niin on mietitty, että mä oon tehty kalakkikauppaa oikeastaan tietysti alusta asti, kun rupesit isännäksi. No heti ainakin kun soittelit mulle, että siinä oli varmaan muutama vuosi meni ennen kuin täältä Nivalasta päin tohittiin ruveta sieviin kauppaa tekemään. No joo, varmasti se 1 miljoona raja ylitetty jo ajat sitten. No kyllä se varmaan on mennyt. Joo, kyllä. Miten sä tuohon satohommaan kun puhutaan, niin silloin kun rupesit isännäksi, niin minkälaiset pH-tasot sulla silloin oli? Nehän ei ollut mitkään huonot silloin lähtiessäkään. Joo, ei kyllä meillä on kalakkia. Isä jo oli sitä mieltä, että kalakkia maa tarvitsee. Sitten varsinkin niillä lähilohkoilla, joissa karjalantaa käytettiin enemmän, niin kyllähän siellä pH on paremmalla tällillä ollut silloin jo alusta pitäen. 6,5 päälle parhailla lohkoilla, mutta ei toki joka paikassa, että kyllä siellä oli heikompia. Joo, kyllä. Miten se, kun mietit satotasoa, niin miten se on muuttunut tuossa kalakituksessa? Miten se näkyy se kalakitus siellä arkipäivää? No, kalakin merkityshän tulee niin monta kautta. Mä oon niin aina sanonut, että maan kasvukunto pitää olla kunnossa ja siinä on mun käsittääkseni 3 kulmakiviä maan kasvukunnossa. Eli maan rakenne pitää olla kunnossa, maan vesitalous pitää olla kunnossa ja sitten pH pitää olla kunnossa. Ja tämä pH auttaa myös maan rakenteessa. No joo, kyllä se varmasti. Eli se tavallaan vaikuttaa myös siihen vesitalouteen, mutta kyllä näitä kaikkia tarvitaan. Ja varsinkin isommilla lohkoilla myös se peltojen muotoilu on tärkeää. Joo. Mutta jos ei sitä kalakitse, niin ei siltä tarvitse sitten paljon satuakaan ottaa. Joo, kyllä. Miten satotaso on kehittynyt, jos ajattelet sitä? No silloin kun aloittelin, niin nehän oli viljasta, toki viljaa silloin mulla oli karjaa alussa. Joo. Niin satotasot oli varmaan siellä 3 tonnin paikkeilla ja toki lajikkeetkin on parantunut, moni asia on muuttunut. Joo, kyllä. Ja viljelymenetelmät ja moni asia on vaikuttanut. Mutta tänä päivänä 5-6 tonnia aina tavoitteena keväällä lähdetään. Kyllä sinne 6 tonniinkin on päästy. Kyllä. Useamman kerran. Kyllä, aivan. Onko se vähän, että ne huonot puolet on jäänyt vähän niin vähemmälle, kun pH nousee? Joo, siis nimenomaan näin, eli kun maanrakenne on kunnossa ja pH on kunnossa, niin sehän tarkoittaa sitä, että se maa kestää silloin myös huonoja olosuhteita paremmin. Kyllä. Eli se vähentää sitä huonosadon riskiä ihan selkeästi. Kyllä, aivan. No, tää on pojan minä sanonut tähän, että kalakitus kannattaa. Kyllä, kannattaa, ehdottomasti. Kyllä. Ei mitään, mä toivon teille kaikki tervetulleeksi kalakkikaupoille ja tänne ja ottakaa viljapusnäytteet mukaan, niin katsotaan pitääkö olla minkälaista kalakkia. Kiitoksia, moi moi!